Sonic-pelit eivät ole kauheasti laadulla hurranneet. Käytännössä jokainen uusi Sonic on ollut pettymys hirmuisen alkuhypetyksen jälkeen. Nyt kuitenkin kävi kummasti. Uusi Sonic onkin hyvä. Mitä ihmettä? Onnistuminen selittyy uudella näkökulmalla. Kun Sega ei enää Sonicia hanskanut, pyydettiin apun australialainen Sonic-fani, joka on aiemmin kehittänyt laadukkaita fanipelejä ja kääntänyt Sonicia uusille alustoille. Tuloksena on peli, joka varmasti vetoaa Sonicin ystäviin ja tuntuu viimeistä piirtoa myöten 16-bittisen kulta-ajan teokselta. Sonic Mania on aivan selvästi Segan lahja pitkän linjan faneille. Ensimmäinen kenttä on alkuperäisestä Sonicista tuttu Green Hill Zone, joka näyttää, tuntuu ja ennen kaikkea kuulostaa prikulleen samalta kuin muistumme väittävät. Grafiikka on kaunista ja erinomaista hyvin animoitua pikselitaidetta, vauhti on hirmuinen ja jopa musiikki- ja ääniefektit kuulostavat Mega Driven legendaarisen persoonallisella äänipiirillä tuotetuille. Toki mukana on modernisointiakin. Peli toimii laajakuvana ja mukaan on heitelty sellaisia efektejä, joihin Mega Drive ei olisi ikinä taipunut. Sitten tulee yllätys. Jokaisen Sonicin toinen näytös on, mitä olisi tapahtunut, jos henkinen uusinta versio. Musiikkiikin kuulostaa modernilta ja mukana on entistä hurjempaa ja hullumpaa menoa. Pelaaminen tuntuu aika matkalta nuoruuden vuosiin, sillä tuntuma on prikulleen kuin niistä hyvistä Sonicista. Kun tämä hillitön nopeus ja vauhti toimii, pelaaminen on riemukasta. Mutta aina ei pidä mennä lujaa. Joskus pitää hidastaa yllättävän vaikeita tasohyppeliosioiden tai ansien väistelyä varten, ja tällöin peli kompuroi. Kontrollit eivät ole niin tarkat kuin niiden pitäisi olla, kuten ne eivät olleet aikoinaan niissä hyvissäkään Sonicissa. Lisäksi peli tuntuu välillä pelaavan likaista peliä. Ansoja ja vihollisia on sijoiteltu niin, että pelaaja ei voi ennakkoon tietää olevansa hyppäämässä vaaralliseen paikkaan tai juoksevassa ansaan, ellei sitten muista sitä aiemmalta yritykseltä. Ja kun kuolema sitten koittaa, edessä on usein ikävän paljon takapakkia, sillä Sonic Mania on kitsas checkpointtiensa kanssa. Eräällä osa-alueella Sonic Mania olisi voinut parantaa, varsinkin kun kyseessä on selvästi nostalgiakaivosten tuote. Puitteet ovat vaisut. Sinänsä mukavan mittaisin yksin pelin ohella tarjolla pari pientä monipelitilaa, ja siinä se sitten olikin. Missä ovat kaikki bonuskilikkeet? Vaikka Sonic Mania onkin tehty selvästi Sonicin superfanille, muutkin voivat siitä nauttia, tosin pienen varauksen. Koska ideana on ollut selvästi tehdä peli, joka on kaikin puolin kuin suoraan 90-luvun alkuvuosilta, mukana on myös 90-luvun alkuvuosien ongelmia. Joitakin ne voivat haitata, mutta raisujen tasoloikkien ystävät ovat kuin kotona. We'll be right back.